No niin, se olisi Mr. Köntys. Ja nyt se on pauke alkanut. No on alkanut monta tuntia sitten. Ja... Okei, äläpäs vielä ammut, tuolla on toi koira. Ei. Stupid man. Muistakaa suojalasit, tää on ehdoton, jos te näette jotain. Ja sykkerit, ne pitää olla hyviä. Mä en ole nyt kuvannut tässä, kello on kuitenkin jo... Se on jotain 10:10. Mä en oo kuvannut nyt, mä en tiedä, mä vähän niinku unohin, mut nyt mä muistin. Ja tässä mä oon menossa moikkaamaan mun äitiä tuolla yhdessä paikassa. Se halusi nähdä meitä, että meillä on kuolleita. Niin sitten alkaa semmonen meillä on reput täynnä nyt. Siellä on Harlakin reppu täynnä tavaraa. No ei se syttynyt pälliin. No niin, syttyy. Eli nyt tulee semmoista pientä, jos mä nyt tässä yritän taitella ja mä yritän osata laittaa tämmösen YouTubea, että mä vähän pätkäilen näitä aina ja katsellaan mitä tulee. Eikö se taaskaan onnistunut? Spinnerit on hyviä, muistakaa, ostakaa niitä. Noniin. Tää pätkä se. Let's go. Boom! Ootte nyt YouTubessa jätkät. Mä. Ja... 3 euroa. Mitä sä haluut? Tundereita. Ei mulla oo niitä edes paljon. Mä voin rikkoa rahaa. Ai saanut. Joo. Anna sulta vitosella. Viri töötteet. No. No. Fuck! Ei se... Oliko se jonkinlainen virvi? Ei se ihan niin lentänyt kyllä. Arret, koska mun raketteihin? Wow! Huh! Se oli taas suutari. Häh? Moi! Miksi tinnittää korvasi? Itse se oli ihan hullu. Oikeesti ei noin turbotunterit enää, ne ei toimi. Älkää luottako näihin. Niin monta suutareja on ollut näitä. Hei nyt niitä meidän. Taas tommonen turbotunteri, voi hyvää päivää. No näette siellä. Hyvää uutta vuotta. Nyt lähtee. Ei kaveri. Sieltähän lähtee full HD.
Ah. Oho, se oli ihan... Joo. Tää monet niin... Varo nyt. Setti. Katsotaanko me käydään? Joo. Häh? Samoin. Sä pääsit YouTubeen. Joo. Et saa koko... Noniin. Wow! Tää on vaarallista tuo. Olisiko hieno? Noniin, pois. Mulla on hienommat raketit. Ai, se oli väärä. Ilo. Okei. No. Aara. Se on veri rosvoa. No hei, nää on hei päteviä. Nää on parempia kuin viime vuonna. Äskentä. Et sä sytyt. No niin, apina. No mä ajattelin sen. Pika vielä. No se menee tosta noin. No mä autan. No niin, se on hyvä siitä. Nyt tää sytkärikään ei toimi. Onko vähän? Se vähän. Kiitos samoin. No se kyllä hirveän hyvin toimi. Tässä olisi varmaan tämänkertainen uusi vuosi. Siellä rätisee. Tässä olisi varmaan tämän kertaa. Pitäisikö meidän tähän videolle ottaa joku pieni lopetus? Pätinä. Siinä on hyvä lopetus. Ei. Heitetään tähän joku hyvä pommi vielä loppuun. Se nyt oikein. Voi vittu, ei se nyt noin toimi. Ei. No, hyvää uutta vuotta ja hyvää 2017. Ja vielä lähtee asiaa. Tää oli Mr. Köntyksen uusi vuosi tältä vuodelta. Kyllä, tää oli aika hyvä. Hyvät paukut oli. Vielä niitä onkin jäljellä. Joo. Noniin. Onks siinä sun magnumit? Noniin. Mut hei. Adios, amigos.